Tervetuloa kanavalle. Analysoidaanpas hiukan presidentinvaalien tulosta. Are you listening? Damn. Elikkä Alexander Stubb tai Alex Stubb voitti vaalit ja prosenttiluvuthan on, ne pistän tähän taulukon, eli 51,6% Alexille ja 48,4 Pekka Haavistolle. Ja sen verran käyn läpi tätä tilannetta, että aika monella alueella Stubb voitti ylivoimaisesti, että koko se Suomi näyttää niin kuin siniseltä verrattuna Haaviston vihreän väriin. Siitäkin paan tähän taulukon näkyviin. Ja sitten semmoinen tilanne, että Helsingissähän Haavisto voitti aika ylivoimaisesti, oliko lähemmäs 60% Vantaalla, tai Stubb voittaa Espoossa, Stubb oli ylivoimainen, Turussa, Jyväskylässä ainakin, niin Haavisto voitti. Ja sitten pienemmissä kunnissa, kuten muun muassa Salo ja Paimio ja niin edelleen, niin Stubb voitti selvästi. Että tämmöiset tilanteet, joskus voi kysellä sitä, että onko meillä nyt sitten hyvä presidentti, seuraavat 6 vuotta, niin on. Totta kai ne, jotka tietää mut, niin tietää sen, että tämä oli mun suosikkiehdokas alusta lähtien. Ja olen tosi tyytyväinen siihen. Tietysti me saadaan edustava presidenttipari, koska Susanne Innestup on myöskin edustava vaimo presidentin vaimona. Ja tietysti erikoinen tilanne olisi tullut, jos Pekka Haavisto olisi valittu, sitten olisi ollut 2 miestä kättelemässä itsenäisyyspäivän juhlissa ja niin edelleen, mutta en nyt mene siihen sen kummemmin. Sellaisena kommenttina noin yleisesti näiden voiton juhlien aikaan, niin tässä erikoinen systeemi oli, että Stubb kävi Haaviston vaalivalvojaisessa kävi kiittelemässä häntä ja sanoi, että Pekalle on varmasti tarjolla rauhanturvaamistehtäviä ja vastaavia, jos hän semmoisia haluaa, niin Alex koittaa niitä junailla juuri nimenomaan Pekan suuntaan. Mitäs muuta tässä sitten? Meillä on kielitaitoinen uusi presidentti, 1.3. astuu virkaan. Entinen presidentti Sauli Niinistö pitää ensin puheen eduskunnassa ja sen perään sitten uusi presidentti Alexander Stubb pitää oman puheensa. Ja Mäntyniemihän lähtee remontti 1.3., niin Sauli Niinistö siirtyy tuonne siviilielämään niin sanotusti. On hän presidentti, mutta ei enää tasavallan presidentti ja siirtyy ilmeisesti omaan asuntoonsa. Vaikka hänellä olisi ollut tarjolla huokeilla vuokralla jostain myöskin tämmöinen presidentiaalinen asunto. Ja Alexander Stubb siirtyy valtion virkataloon Munkkiniemeen, joka on siis niin kuin presidentin virka-asuntona sitten 2 seuraavaa vuotta tuonne kevääseen 2026 asti. Samoin toi on varmaan remontissa vielä tuo Naantalin kultaranta jonkin aikaa. En muista nyt, että onko koko tämän vuoden vai vieläkö ensi vuonnakin on remontissa, mutta remontti on nyt kestänyt varmaan parisen vuotta kohta kaiken kaikkiaan siellä. Mitäs kaikkea muuta? Sanoinkin tuossa kielitaidosta. Alexander Stubbillahan on ruotsi äidinkielenä, puhuu suomea tietysti aivan sujuvasti. Englanti huippuhyvä, ranska, saksa. Ja sitten Italiakin jonkin verran, eli melkomoinen kielitaito on hänellä. Ja samoin vaimolla on 5 kieltä hallinnassa, että melkomoinen presidenttipari tässä meillä sitten kaiken kaikkiaan on ehkä kansainvälisin presidenttipari aikakausiin. Ja sitten kun joku on sanonut sitä, että kun Stubb valitaan, niin sota syttyy Suomen ja Venäjän välillä, niin ei pidä paikkaansa nyt jo. Kremlistä uhataan sitä, että kohta ydinase kohteena, kaikki ydinaseet suunnataan Suomea kohti. Näinhän ne aina sanoo kaikesta asioista. Eikä Haavisto olisi ollut, Haavistolle ne olisi sanonut ihan samat jutut ihan
puuta heinää puhuu Kremlissä Putin, eli Putler, ja sitten myöskin tämä Peskov, eli Paskov. Ja kohtahan tulee ulkoministeri Lavrov, eli Lierovkin juttelemaan pehmeitä todennäköisesti hyvinkin pian. Alle voitte pistää omaa mielipiteeni ja omia ajatuksia. Pysykää niin kuin kohtuuden rajoissa noissa kommenteissa, ettei heitä mitä tahansa hulluja juttuja. Ja jos sinne tulee paljonkin asiattomia viestiä, niin mä otan ja deletoin ne. Ja se onnistuu aika helposti, ettei siinä mielessä tarvitse olla ihmeissään. Poistelen kyllä pahimmat viestit. En tarkoita sitä, että jos on täysin eri mieltä mun kanssa, niin poistan vaan sitä, että jos siellä ruvetaan haukkumaan ja puhumaan läpi ja päähän, niin ihan varmasti poistan viestit. Kiitoksia kaikille, jotka ovat tähän mennessä kattoneet, ja kysykäähän vähän sen, mitä kaikkea sitten haluaisitte jatkossa kuulla. Loppukuusta teen yhteenvedon siitä, miten toi mun monetizing systeemi, eli kumppanuusohjelma YouTuben kanssa on edistynyt. Tällä hetkellä ollaan jossain päälle 20 €. Alun perin ajattelin, että se jää kuukauden sisältä niin muutamaan 10 senttiin, mutta tuommoinen parikymppiä taitaa olla kasassa jo nyt, ehkä enemmänkin. Ja noiden tilaajien virta on aikamoisen kova, 1570 kieppeillä mennään tällä hetkellä, ja loppuvuodesta pitäisi olla ehkä 5000 tilaajaa. Ja ensi vuoden kesään mennessä niin 10 000, ja ainakin jos me uskotaan Social Bladea, joka ilmoittaa tämmöisiä lukemia siitä, että minkälaista on. Tietysti sitten täytyisi vastaavalla tavalla olla näitä videoita aikamoinen määrä niin kuin pistää eetteriin, että näin kävisi. Että katsotaan nyt, missä mennään. Että jos loppuvuodesta tai ensi vuoden alkupuolella on 5000 tilaajaa, niin olen todella iloinen siitä. Se jää nähtäväksi, että tapahtuuko näin. Kiitoksia kaikille, jotka on tänne asti jaksaneet ja kommentoineet. Pistäkää kommentteja, pistäkää peukkua myöskin. Ja pistäkää kanavaa tilaukseen ne, jotka eivät ole vielä tilanneet. Kiitoksia ja palataan asiaan. Moi.